Nyt on erittäin tyhmä juttu, eli mulla on pelastusrengas nyt, eli mä oon ajelemassa hollille. Pitäis rengas vaihtaa kotariin, kun tossa on taas vähän roadtrippiä tiedossa. Ja alkaa olemaan sakolla takarengas. Mutta ei oikein nyt ollut mitään muuta chanssiä, kun pitäis olla pyörä sekä rengas samaan aikaan hollille, niin mulla on tällainen pelastusrengas nyt tässä masun ympärillä, eli 160 leveä miseliinin takarenkuli kotariin. Tää on onneksi aika kevyt ja pehmeä renkas, niin tää nyt ei paljon jalkoja paina. Ja motorilla pystyy tällä ihan ergonomisesti ajelemaan satasta. Mä vaan mietin, että jos poliisi pysäyttää sillä tavalla, että mulla on tällainen pelattu rengas tässä mun maan ympärillä tai jalkoja vasten lepäämässä, niin mä en tiedä, voisiko tästä saada sakot, koska mä vähän epäilen, että tällä tavalla ei välttämättä saa kuljettaa tavaraa. Toisaalta mitenkä tää eroo sitten siitä, että sulla olisi vaikka reppu selässä, josta ei vaikuta mitenkään niin kuin ajo-ominaisuuksiin. Eli ihan yhtä lailla pystyy niin kuin jalkoja liikuttelemaan ja istuu tässä jakkarassa ja muuta. Niin en tiedä, onks tää kuin laitonta. En välttämättä suosittele kokeilemaan tällaista Michelin-ukkona olemista. Ja tää on kirjaimista Michelin-ukkona olemista, kun mulla on Michelinin rengas. Että siinä mielessä hauska setti. Pakettiauto oli hallilla, kun oli prätkällä lähtenyt liikenteeseen, niin ei auttanut kuin mopedilla tuoda renkuli. Hyvin selvisin olisi perille asti. Eikä mitään. 69,6 tuntia ja paljon mulla on 6007 kilometriä tai jotain. Eli nyt on yli 6 tonnia jo kotarin mittarissa. Aika monen ähräämiä tässä on. No niin, mä pomautin vielä kameraankin sille. Eli nyt mä hyppään tästä renkaan päältä. Näin. Eli vähän parempi on tää ihan uusi rengas, että tää on täysin samanlainen kuin mulla oli toi vanha, tommonen 2CT-kumi. Eli tää edelleen rengas, niin tää on päässyt jo vähän huonoon kuntoon tosta keskeltä, eli siellä alkaa ne kulutusmerkit näkymään. Ja jos vähän reissuun lähtee, niin täytyy se sen takia vaihtaa.